muistaa, kun Heisen kerrossa treenasi vielä alle viitosella. Ne oli kunnollisia aikoja, ne. Mutta siis me tutkittiin vähän tarkemmin, että miten hinnat on nousseet paitsi Heisessä, myös Mäkkärissä ja Burger Kingissä tässä ihan lähivuosina. Mennään vuoteen 2015. Silloin Heisen kerrosateriasta joutui maksamaan 7,80 €. Nykyisin hinta on 9,90 €. McDonald'sin Big Mac-ateria on aina ollut inasen halvempi ja silloin 8 vuotta sitten se maksoi 6,90 €. Nykyisin hinta 9,25 €. Burger Kingin Whopper-ateria maksoi vielä vuonna 2015 6,99 €. Nykyisin Whopper-ateriasta pitää pulittaa 9,95 €. Hinnan nousua melkein 3 €, eli lähes puolet siitä vanhasta hinnasta. Hampurilaisaterioiden hinnat on nousseet jopa nopeammin kuin ravintoloiden pääruokien hinnat. Purilaisketjujen mukaan syynä hintojen nousuun on, yllätys yllätys, raaka-aineiden kallistuminen muun muassa Venäjän hyökkäyksen takia.